Today, lesson small talk phrases. You are the best. Olet paras. You look great. Näytät hyvältä. How are things? Miten asiat ovat? What a coincidence. Mikä sattuma? That's great. Sepä hienoa. I love you. Minä rakastan sinua. Good for you. Hyvä sinulle. How are you? Mitä kuuluu? Is everything going fine? Meneekö kaikki hyvin? I haven't seen you for ages. En ole nähnyt sinua aikoihin. That's terrible. Sepä hirveää. Did you catch the news today? Saitko uutiset tänään? Nice day. Mukava päivä. It's good. Se on hyvä. Do you mind me asking? Huolehditko, että kysyn? Have fun. Pidä hauskaa. I need. Tarvitsen. I need your help. Tarvitsen apuasi. Hei hei,